Ette puhu. No niin. Näi saatana. Tulkaa nyt joku saatana on. Kuolin. No niin, hyvä, kiitos. Joo, täällä on hiilausvasekin. Oi! Oi! Tuloo T-rexiä kylkeen. No mulla on just T-rexi tappo. Tää on kusinen peli. Mitäkä piis? Oi vittu! Ääääää! Player needs revive. Come in, come in. Paina kontrollia, Jussi, ja sitten käy hiilausta. Oi vittu. Okei, siitä saa näköjään. Hei! Missä se yksi oli? Hiilatkaa nyt, saatana! Mä voi vittu. Ei vittu! Sillä saa itsensä pystyy, kun tappaa tämmösen pikku dino. Mm. Vittu, mä lensin. Samanlainen mekaniikka kuin mitä tossa. Alas. Hienoa. Oho! Mut noukettiin ilmaan. Hey, I can use some backup right now. Hey, I can use some backup right now. Itteensä voi hiilata läköjään altfairilla. No! Mitte? Fight to survive! Tulee lisää raptoreita kuin tuli. Tätä hovii saa säädettyä mistään. Se on osa tätä nautintoa. Läh! Niin vittu, tää alkaa olla paskaa. Missä meidän depsit on kaikki? Matkalla. Oi helvetti, kun noita raptoreita nyt tulee. Kun me ollaan tän nestin vieressä, se on varmaan se ongelma tässä. Niin, no mutta kun sieltä pitäis käydä noukkimassa noita munia. Sittenhän mä näen kavereitten helat. Oho! Mitä vittua tapahtuu? Kui? Aha! Ah, vittu! Mikä toi sininen salama? Hiilausase. Sulla on kontrollissa se, kun sä oot supportti. Aa, aivan. Sillä voi nostaa kaatuneita jätkiä ylös kanssa. Joo. Voi vittu. Noni. Onko tässä friendly fire? Mä tiedän. Katso, sattuuko se. T-Rex egg has been taken. No, vittu. Tuu mun kimpusta. Mitäs vittua? Tässä on kaikenlaisia. Se oli mulla kannossa se muna. Player needs revive. No niin, täällä näin. Joo joo, mä oon tulossa. Tossa on toi muna. Come on. Tulos. Thank you. Ottakaa nyt joku se. Mulla on muna. Noni, nyt minne äkkiä vaan. Minne se pitää palauttaa? Return eggs tänne näin. Tonne. Meillä on kolme. Mä oon ehkä paras kantamaan meistä, kun mä oon... No joo. Mulla ei oo kyllä mitään jetpackia. Tää on epäreilua. Eikä mullakaan. Mä en tiedä, onko mulla. Mistä sitä käytetään, jos on? Ei, kun siis se on vaan pelkästään assaultilla. Aa, niin joo. Mullakin on assault, eikä mulla mitään vitu jetpackia oo. No, sä et vaan... No, ei perkele, mistä mä puotan tän? Ihan vitusti. Rabdoreido. Noniin. Tuno tulee sneakisti. Tappakaa, niin mä juoksen sitä tunan palautusta kohti. Joo, mä... Mistä mä pistä se jetpacki, joka tulee? Kontrollista. Vasen kontrolli on mulla ainakin. Mä laitoin Broachin kontrollin kyllä. Niin sitten pintamista vanhaa varmaan mihinkään.
Niin. Vittu. Nyt meni budgee. Koita C-tä, jos meni siihen. Yes. Noni. It captured. Tää on vähän huono pelimoodi kyllä. Noni. Vittu. Tää on vähän huono pelimoodi kylläkin. Hui. No siis, ei kauhean hyvältä vaikuta. Could be just the game, though. No ei, kun tässä oli, me pelattiin... mä muista kenen kanssa me pelattiin. Ui vittu, laulikko on hyvä. Putoo yhdellä laukauksella. Ainakin melkein. Jos osuu. Noni. Mä tykkään enemmän tästä spray-aseesta. Noissa ei näytä, et noilla pitää hirveetä kävelyanimaatioon. Oh, fuck. Nyt tuli kuolo. Ei pääse kyllä millään hiilaa sinne. Tappakaa toi T-Rexi niinku helvettiin. Fuck, tappakaa se! Yes. Hei, mut vietiin ilmaan. Mitä vittu täältä tapahtuu? Ceradon tulee. Oi vittu. Kuolkaa. Lentävä paskeani otti mut tonne ilmaan. Ja tiputti mut ja mä melkein kuolin. I'm dead. Perkele. Taas mä kuolin. Entekään. Tulkaa mua vastaan. Tullaan. Oi saatana, täällä tulee meinaa sitten ihan niinku... Mä oon vaan täällä lähtöpaikassa, niin... Sefyri, sä oot mua kaikkein lähimpänä. Meni on täällä just juoksee ihan mun eellä. Joo. Mulla on yks raptori on perässä. Fuck! Kohta se kuolee. Vittu. Aaaaah! Oh. Yes! Yes! Noni. Nyt vaan äkkiä tonne palautuspaikalle. Kellä se muna on? Mulla. Mä en tiedä missä on palautus. Tän taaksepäin toiseen suuntaan kokonaan. Tuolla. Return eggs lukee tuolla. Juh. Huomasin nyt. Ah, tuolla. Mäkin olin menossa vika suuntaan. Hyvä. Mä ajattelin, että se pitäis viedä sinne... Aktiivinen eggiä kohti. Mä ajattelin, että se pitää viedä sinne niinku baseen, mistä tuli. Ei. Pystykö eggin kanssa menemään tuolla jetpackillä? Ei. Etkä pysty juoksemaan myöskään. Oi vittu, uusi mulla... teeksi. Niin. Jos joku suojaa sitä munan kantaa ja että juokset kaikki vaan edellä, kun kaikki vihut tulee melkein selkään. Killed by raptor. Ei vittu! Tässä on maailman paskin peli. Vittu! Ei oo! Ei oo maailman paskin peli! Do you wanna know what is? Kaks maailman paskinta peliä, mitä on nyt pelannut tässä kahdessa edellisessä striimissä. No niin, hyvä. Tää tuntuu mestariteokselta Right to Helliin ja... Jussi, tutko ressaamaan? Joo, mä oon koko ajan tuossa. Ah, sain tommosen noston. Raptoreita siellä. Onko se muna missä? Yksi on palautettu. Se jäljellä. Niin, mutta mihin se jäi?
mä palautin sen. Ai. Last egg remaining tuli sen jälkeen. Just. Mutta ei missään, ei nyt näy enää... Egnestia. No ei, kun meidän pitää todennäköisesti palata meidän sinne peissiin. Se voi olla. Mä löysin autorunin. Uusi T-Rexi on tullut areenalle. Ei tuu kiviä se heittelee. Mit sattuu? Ei vittu! No voi pinsaan. Hei mä tipahin. Paressaa jotain tässä yhteensä. On tulossa ressaamaan sua, jos pääsen. No voi vittu. Raptoreitakin niin perkeleesti. Ei vittu, se söi mun. Katkin suuhunsa toi reksi. Kohta loppuu paukut mulla tästä konetuliaseesta. Noniin. Hyvä, T-Rex on alhaalla. No. Mulla on yksi lipas enää jäljellä. No on se nyt saatana, mikä pois siitä? Tulossa. No. Vittu kun ei osu. No niin. Oh, come on. Lang, lang. Yes, sain. Klassilta kyllä. Ei se ei oikein hiilata ketään, kun kaikki kuolee niin vitun nopeasti. Ja sit kun yritit hiilata, niin mopit on edessä ja sit teet vaan damagea niin... No, vittu! Missä se meidän base? No, helvetti! Haal! Tuolla. No kiitti vaan, saatana. Mä käyn nostais vähän parempia aseita. Tulkaa tänne meikäläisen luo, siellä... Täällä on tää base. Jaa, no... Severi onkin jo täällä. Jaha, fight to survive. Niin kuin mä kuoli. Noni. Eiks täällä ollu... Ei ollu konsoleita ollenkaan, että saa ostaa uutta kamaa. Vittu kun tää lataa hitaasti. Taas uus T-Rexi, voi vittu. X remaining 2. Mutta missä vitussa ne on ne... Mistä ne pitää hakea? Saak jostain lisää paukkuja muuten. En tiiä. Mun on nimittäin paukut aika vähissä. Tästä pelimuodista en tiedä, se oli se ainakin se... Yks moodi mikä oli, niin siinä tuli... Tuli tota... Vittu! Niin, että jokaisen wavin jälkeen sä pääsit tonne tota... tukikohtaan takaisin ostamaan tavaraa. Valin! Eiks täällä sitten oo saatana? No kuolemalla ainakin saa. Joku otti munan. Joo. Täällähän on saatana näitä. Voi saatana. Mullekin kävi noin aikaisemmin. Lullaan. Ei vittu! Perkele. Rexi on melkein kuollu. Ei vittu taken. No. Missä on mä oon Rexin suussa tällä hetkellä, mä ammun sitä. Auttakaa!
tulossa. Millä mä pudotan tän vitun munan? Mä jään jumiin. Fuck, fuck, fuck. Tällä munallakin pystyy tappelemaan. Noni, missä se oli se? Tuolla. Täällä. Ehdotuksia, miten pääsee irti, jos on jumissa? No. Tiiä, missä sä oot jumissa? Toi Reksi punttas mut tänne vitun puuhun. Vielä. Mä en pysty muuta kuin kääntyilemään. Mä en saa ammuttuakaan sun. Ei vittu! Jos toi Reksi tulis tappaa mut. No, ainakin mä voin ammuttaa sitä suojasta täällä. No voi helvetti! Mitä vittua näin? No nyt se tuli syömään, mutta mä pääsen tästä pois. Älkää tappako Reksiä, antakaa sen tappaa mut. Mä tapan sitä tässä samalla, ammun sitä perseeseen koko ajan. Tapas nyt mut jäpä. 16 teloa. 0. Noni, älkää restitko mua tästä. Mulkut. Joku tulee kuitenkin kohta ressaamaan, sit mä oon vieläkin jumista. I need revive, I'm coming! No. Kelle se mun... No ei. Mä sain level 2. Mäkin oon level 2. Mä oon level 3 jo. Täällä on muuten joku toinen pelaaja. Killed by Ram. Elikkä tää on niinku multiplayeria. Täh? Mitä Killed by Ram? R-H-A-M. Oli joku pelaajan nimi. Mhm. Ainakin wow. Niin sanotus. Tai sit se on vain joku buginen nimitys T-Rexille koodissa. Oh! I'm coming, Jussi. Ui vittu, se heitti mua kivellä! Juokse mua kohti, niin saat helaa. Ei... Joo, stop! No. Se haluu nyt mut kovasti, jos näin syystä. Onks kellään munaa? No. Onko jollain muna? No ei, ei mulla ainakaan. Noni. Mikähän tää ase on? Tää ihme vinkupaneeli. Jaa, se on teleportti beissiin. Mikä ase? Mikä sun vitosesta saa tommosen ihmeen tietokoneen käteensä. Pitää nappulaa pois kauan, niin teleporttaa beissiin, missä on ase. Hei, katotaas. Mäkin käytän. No aika pitkän saa käyttää. Se ei oo niinku get out the jail free cardi. Joo. Ei vittu. Niin, kato, mulla oli joku kimpussa, niin mä en saanut käytettyä sitä. Dinosaurs win! Oli kyllä ihan vitun credit to the team. 71 tappoo. Jussilla joo, 98. Mä olin meidän tappaja. Joo. Mä vaan yritin hiilata kaikkia, mutta se ei oikein onnistu. Mä otan jonkun toisen kyläskelä, niin... Vähän enemmän tappaa. Vittu, tää on kyllä kauheata paskaa. Eiskö mun koittaa olla dino? Mä tuun Jussi sunkaan dinolle. Joo, mä oon dino. Mäkin otin dinon, voi vittu. Ei, että voi ottaa. Mä otin ennen jo. Otettiin jo. No mä kerkesin ottaa, mulla tuli spekteit nyt jostain syystä. M-stä tai N-stä pystyy vaihtamaan, että kumpaan tiimiin menee. Sit kun on valinnut hahmo.
mä menen sitten tonne kärriärissä, eli tai lepan kanssa. Protect your egg. Onko tässä assaltissa jotain erikoista tietää? Vittu, tää on kauheeta paskaa. Kontrollista. Vitu hitaasti. Vai minkä? Ei toi kyllä mikään stegosaamisella. Nyt on pienen pieni bugi näköjään. No. Toi tota... Jetpackia toi. Ootas. Mulla vaan heilahtaa ruutu tolleen pikkusen, jos mä painan tota... No joo, mutta... Miten tälleen se hyökätään? Hyökkäs sulla... mun kimppuu, saatana. Katoppa, Redi, katoppa meikäläisen striimiä nopeesti. Okei, okay, ehkä ei nyt Dinona olla... Miks tälläis tehdä mitään? Pystyy. No miks sä tää tee mitään? Älä palu mun päälle! Perkele. Redi on... Siis Redillä tuli... T-Rexin hahmo todella... Siis... Todella epämuodostuneena, mut silloin ton tota supportklassin skini päällä. Sullakin on supportklassin skini. Mitä vittu, kato lepan ruudulta minä. Hetkinen, munhan pitäis vissiin niinku... Niin siis, mulla on niinku ihmisen tekstuuri, mutta T-Rexin modeli. Ne. Mitä vittua. Levyvetkö mut. Hiilivetkö mikä peli. Otin tota niin, uus modi, toi kyykkäs nyt jostain syystä. Siellä oli muitakin tekstuuriongelmia. Joo. F4, toggle ready. Ready. Onkaa muutkin nyt valmiita. Ready. Ready, is that ready? Juu, siis mä olin klassivalinnassa vielä. Dinos incoming, slaughter them all! Okei, nyt ei captureta munia. Toi ei antanut mulle muita vaihtoehtoja kuin support classin. Ei mullekaan. Sieltä tulee eka. Hei, joku jo pureksii mua. Ei vittu, tollanen saatanan pieni! Tohon osu millään! Käytä sitä ryhkyä. No. Nyt saatana! Tuu tohon! Lentävä sittiä. Ammuin lentävä sittiä sen haulikolla ilmassa. Once in a lifetime osuma. Ja vittu. Voi vittu miniötikäiset, saatana! No vois perkele! Sama. Siis se oli toi mun kuolemas dramaattinen hidastaminen.
saatte hetken hidastuksen näköjään, jos joku kuolee. Level 4! You will spawn next round. Noo! Oh. Vitun miniotuksen. Mikä tää hidastus on? No aina kun joku kuolee. Jaa. Joku meistä. Joo. Dramaattista. Teillä on näitä lentäviäkin tossa joku kuusi tossa. Ho! Jaha. Mä oon viimeinen kö. Joo. Joku osu yhtään mihinkään kun pelannut aikoihin FPS. Mä veikkaan, ei oo ois välttämättä jäädä tohon keskelle tuota hiekkametikköä, vaan mennä johonkin seinään vasta. All players have miten died. Mä kuka on kaikkein paras tappaja? No kun sä räimit ihan joka puolelle! Sä... Käytitkö sä kertaakaan hiiliasettais? En mä tiiä. En mä tiiä. Joo, kun on haulikkotaktiikalla vaan, niin ei siinä mitään. Mäkin tein selvästi jotain väärin, kun ei vittu saa mitään aikaiseksi. Paska peli vittu. Ehkä mun pitäis olla assautti kuitenkin. Tota, katot... No kun ei saa muuta kuin ton... Ootas. Joo. Mä katon jonkun toisen. Toi oli Slaughter. Mulle ehkä sopis assautti paremmin, koska... Mä vaan ammun. Survival voisi olla kans ihan... Vaihdetaan moodia. Joo. Jos jotakin hyvää täytyy tästä sanoa, niin on se, että toi tota, ainakin toi serveri toimii aika hätäisesti. Milläs mä saan muutettua omaa Steam-nimeä, niin mua vähän ärsyttää toi Jussi.tiedä. Ihan optiossista profiilinimeä. Vaan profiili. Mä lopetan. Hei, mä kuittaan tän pelin, mä käyn. Ei tarvi vaihtaa kuitista, jos se vaihtuu automaattisesti. No mut sit mun täytyy kuitenkin käydä pelistä pois. Hei, eihän tarvi. Ei tarvi. Täytyy, niin, mun täytyy vaan alttavata pois. Niin. Mm. Joo. Kyllä se sitten päivittyy, jos se ei instanttina, niin varmasti seuraavaan rundin alkuun. Joo. Activate mistä... the generator to begin. Mistäs vitusta täältä löytyy? Miten vitusta ei saa tätä liettää? Miks mulla on joku pistooli? No koska tässä täytyy ostaa tavaraa. Okei, okay. Eli voiko sitä alkumestasta ostaa? Voi. Nyt vasta. Kun on generaattori takaisin tuli. Weapons lukee tuolla kartalla. Niin lukee, ja augment. No vittu, sehän hyödytti tosi paljon. Mistä vitusta se täältä löytyy? Takaa tulee jotain. Juhe, se oli leffa. Kattelin vaan karttaa. Tossa on profile name. Mm-hmm. No niin. Eetä kun painaa tässä konsolilla, niin se alkaa tuon ostomesta. Voi vittu, mulle ei saa vielä yhtään mitään. Nyt pitäis... näköjään spekteittinä sitten. Otetaan uusiksi. Paina N-nää. No niin. Mistä saa ostaa aseita? Täältä. Sulla ei oo rahaa, niinku eikä vissiin kellään muullakaan oikein vielä. Pitää vissiin tappaa, eikö? Ja näynkö mä nyt millä nimellä? Vielä vanhallasi. Okay. Toistaiseksi. Eikö se päivity siinä vaiheessa, kun vaihtuu mappi tai jotain vastaavaa? Saattaa olla... Niin, tai sitten... Mene loppuun takaisin ja tuu uudelleen. Joo. No itse asiassa hei, tehdään näin. Tehdään näin. Mä potkasen sut pois ja sitten... Ei sitten... mulla näkyy vielä täällä vanha. Mä lopetan tää koko peli ja käynnistän sen uudestaan. Ei kun täällä näkyy nyt jo sagit. Just vai... Just... No joo. Toi käynnistyy nopeesti. No niin. Nyt mä laitoin sulle sen kutsun. Joo. Tuolta tulee kuusi jotain punaista mölliä. Näkyy. No sillä nyt ei oo mitään väliä kun mä aloitan sen mapin uudelleen. Ei okay. Tullu kutsua perille. Find game. Oota, mä laitan sulle uusiksi. No nyt.
No. Incorrect password. Laitas vielä uudestaan. Typotin salasanan. Nonne. Vittu. Invite. Noni. Salasana. Incorrect password. Mitä vittua? Jaa, ei siinä ollut salasana äsken näköjään ollenkaan päällä. No nyt on. Sen takia siellä kävisi random pelaaja vissiin. Ei se siitä ollut. Ei se ollut mikään random pelaaja. Koko ajan on näkynyt vaan neljä. Me neljä. Nyt sit vaan taas. No niin, mä laitoin uuden invite. Joo. Elikkä se oli se saa. Mm. No niin. Kävin laittamaan no generaattorin päälle. No niin, ja mullahan meni sitten desktopille toi. Nyt mä oon assault. No niin, update. Paitsi että voi paska. Edelleenkin on vaan noniin. Se yksi vipun ase. No ei kun... Se on tää pelimoodi. Niin, pelimoodi. No, niin on, kyllä mä tiiän, mut... Tiedän miksi, mut silti. Joo, ja nyt mä käynnistin sen pelin uudelleen, tuo serveri laitoi uusiksi. Noni. Älä Jussi höntsää siellä. Hiljaa saatana. Käykää joku laittaa se generaattori nyt saman tien päälle. Mä voin lähteä laittaa sitä. F1:llä sai third person moden päälle. Tää juoksee aika tyylikkään näköisesti. Mm. Mä laitoin... Mitä vittua? Mä laitoin starting credits 5 tonnia ja tossa näkyy vaan tonni edelleenkin. No, aivan sama. 1100 mulla näkyy, no joo. Niin, kun sä sait 100 siitä. Joo, mut nyt oli, nyt on generaattori päällä. Joo, ja nyt saa ostettua aseita. Sitten tuolla on toi toinen piste, mistä saa ostettua jotain augmentteja. Joo, sieltä saa... No ne on periaatteessa perkkejä noin. No mitä sieltä saa? Tiputtiko joku aseensa? Pääsee ostamaan aseita? Tuolta! Mä tiputin sen edellisen aseen, kun mä ostin uuden. Juu. Ei voi olla kuin yksi pistooli kerralla. Mistä sä sait niin hirveesti rahaa yhtäkkiä? Täh? Että sait ostettua aseen, vai ostitko sä pistooli? Pistooli, se M4. Eikö mä ajattelin, että sä ostit primariaseen? Tää paskaa. Niin no justiin pääsin sanomasta, että tasan yksi pistooli voi olla kerrallaan. Sen takia mulla se pistooli tippui. Tulleepi. Tuu seläs. Huomaan! En vaan pysty outrunnan. Niin joo, kannattaa lentää tänne ylös kun assault. Mistä vitusta oikeesti käytetään sitä jetpackia? Kontrollista! Ootko sä nyt bindannut sen johonkin vaan... Mä oon bindannut crouching kontrolleen. Niin no sit sun täytyy käydä bindaamassa se. Niin! Ihan vitusta. Koita C-tä. Respire generators, mä menen taas laittamaan. Joo. Fuck. Mä koen vitusti tää paska. Tää pureksii mua täällä. Vittu. Tulossa. Noni. Vauhtiaa. Pitäisikö pitää tupakkitauko? Se voisi olla. No niin. Taas sain 100 krediittiä. Joo. Sit saa aina 100 lisää, kun käy generaattorilla. Joo.
Nyt mun tarvis ehkä saada vähän helaa. Mulla vilkkuu punaisena täällä. Kokonas... Mulla on kaikki assalttia. Vitu hyvä homma. IBM. Mitä? Iiro Bertta Matti. FBI. KGB. Jaa vittu sieltä tulee. Tänne ylös nyt äkkiä. Lentäviä. Raptoreita. Menee generaattorille. No niin meneekin. Me varmaan kuuluu puolustaa sitä. Joo. Niin joo, nuo käy sammuttaa aina sen generaattori, jos me laitetaan sen päälle. Sitten me saadaan vastaan meihin. Pikkusen ihan saatavasti maassa. Joo. Ei oikein vakuuta tää. Toi ihan pituttaa tahmeesti kaikki tässä. Mä taidan kuolla. Purchase new equipment. Aina pääsee vissiin seuraavaan waveen mukaan, jos muut vaan pääsee waveen läpi. Killed by kompi. Mitä se tarkoittaa? Kompit on niitä pikkupaskoja. Kompi on. Kompatosaurus vai mikä helvetti se oli se? Voi nenä. Joku muukin kuoli. Mun viereen. Mitä? Ja valmas kuolitte näille vitun minisaurukselle. No jep, että vittu ois nää. Voi vittu Triceratops. Toi on sitten muuten meinaan aika helvetin sitkeä. Mennään tonne vitun talon päälle. Ei se sinne pääse. Niin, no mutta... Se, että aika nopeasti tulee kuolo, jos toi generaattori tuhoutuu. Tulihan se sieltä, kun vähän potki. Generaattori. Mikä toi oranssi pallura oli? Wop! Hyppäsi yli. Wop! Noni. Protect our base. We got incoming! Sieltä. Kansi pysyy poissa ruohikosta, niin näkee ne kompit. Joo. Oi vittu! Sylkiäinen! Vittu! No voi vittu, kun ei noihin meinä osua! Tuleeko ne mahdollisimman nopeasti tänne generaattorille sitten vaan? Secure the outpost. Capture the outpost. Missähän on outpost? Objective on tuolla. Tänne päin. Joo, mutta mä korjaan tätä generaattoria, niin muuten se menee... Pari minuutin päästä pois päältä kokonaan. Mä lähden jo menemään. Tosin mä oon edelleen vaan pistoolilla, mutta oo sillä menee. Jaha. Pääseeköhän täältä kuolematta? Tokkopa. Käytä sitä... Mitun...
jetpackia. Niin. Ai niin, mulla oli jetpackia. Niin, äläkä vaan tipuis sinne. Voi vittu, kuoli silti. Niin sä käytit sen suoraan ja sit sä tipuit korkealta. Jep. Mä käytin silleen supsuttelemalla, minun pääsin liitämään alas. Mä muistanut kuinka paljon tuossa niinku tehoja. Se näkyy tossa sun alhaalla toi vaalea palkki. Ai jää. Vitu kamalaa pas. Ai! Kammu pitänyt ihan oikeesti ostaa joku muukin ase kuin vaan tää pistooli. No ehkä. Kuka? Jaha. Se fyyri kuoli. Jaha, no niin. Kuka tappoi Markon? Noni. Vittu! Vittu! Mikki! Huh? Huh? Raptoreita ihan vitusti. Niin on. Noni. Tulkaa joku ajaan tätä autoa. Kuolin. Voi vittu. Mä oon maan alla. Tähän on kylläkästä. Spawning more dinos. Mä oon kiven sisällä, kirjaimellisesti. Aha, nyt loppui muuten. Kudit. Mulla kai meidän pistooli jäljellä. Jes! Tuli uusi. Mä käyn nyt röökillä. Voi vittu! Muka osui tänne. Mitä mun pitää tehdä? Olla siinä niin kauan, että se... Toi valloitus on valmis. Mä käyn tupakilla kans. Menkää vaikka lobbyin tai jotain. Tai niin, ihan miten vaan, mä käyn tupakilla.